Valitettavasti rehellisten katolta lunta pudottavien yritysten joukossa on myös niin sanottuja hämäräyhtiöitä, jotka laskuttavat olemattomasta työstä, jättävät verot ja vakuutukset hoitamatta sekä tekemänsä kattovauriot korjaamatta. Seuraavana vuonna bisnes jatkuu jo uuden yrityksen nimissä. Osalla alan taustatoimijoista on pitkä rikosrekisteri. Taloyhtiöiden kannattaa olla tarkkana siitä, kenelle lumenpudotuskeikan antaa. Вот это может упасть на голову человеку. Примерно вот так вот. Roman Nikonov on pohjanmaalaiselle kattofirmalle arvokas työntekijä. Teollisuuskiipeilijän koulutuksen saanut mies poistaa jääpuikot ja lumet vaikeistakin paikoista. Kuten muutenkin alalla, myös tässä firmassa virolaiset työntekijät ovat enemmistö. Suomalaiset on niin laiskanpulskeita, että ne viiti lähteä töihin. Onko ne palkat riittäviä? No palkka on, meillä on kaikilla sama, että Eesti ja Suomi-mies niin saa saman palkan, ettei se ero millään lailla. Joo. Siitä ei tule kuin riitaa, jos ne on erilaisia. Ne kun pojat kumminkin keskenään puhuu tuolla, että mitä tienataan. Niin. Onko tälläkin hetkellä sellainen tilanne, että ottaisitte töihin lisää? 50 miestä otetaan heti, jos löytyy, mutta ei löydy. Kansainvälistä tunnelmaa on myös muiden yritysten työmailla Helsingin Kalliossa. Työ on keikkaluonteista. Kaikki eivät välttämättä edes tiedä, kenelle he työskentelevät. Missä yrityksessä työskentelet? Mille firmalle? Kaverin tämä... en minä tiedä, mitä sanon sulle. Minä töissä kaverin kanssa ja kaveri töissä kanssa, en tiedä. Millaista palkkaa saat tästä hommasta? Onko hyvä palkka? Tiedä. En voi sanoa. Mä oon vasta aloittamassa, mä en ole vielä missä firmassa, että pelkästään tuuramassa. Okay. Et mulla on itselleni tänään ensimmäinen päivä. Et mä tiedän aika huonosta noista, mutta siellä on se juttu, että pitää osata luottaa tuohon turvallisuuteen. Et aika pelottava siellä ensimmäinen kerta on kyllä. Kausiluontoinen työ houkuttelee myös sellaisia yrityksiä, joiden ainoa tavoite on rahastaa ja kadota. Helsinkiläinen yrittäjä tarjosi viime vuonna lumenpudotustyötä ja palkkasi tekijöiksi alihankkijoita. Tänä vuonna bisnes ei enää kiinnosta. Toiminta on siellä niin semmoista villilännen toimintaa, että ei siinä ole mitään mieltä. Lindebergin mukaan ongelmia syntyi, kun aliurakoitsijat yrittivät laskuttaa taloyhtiöiltä liikaa. Ruvettiin seurailemaan tiiviisti niitä ja asukkaat kattelivat itse ikkunoista ja kirjasivat vähän, että kuinka monta henkilöä on ollut töissä. Ja sitten kun katsottiin, kun sieltä aliurakoitsijaltakin tuli lasku, että on näin ja näin paljon henkilöitä, mutta kaikkien meidän saamien tietojen mukaan niitä ei ollut siellä. Miten se aliurakoitsija suhtautui, kun otit yhteyttä ja sanoit, että nyt te yritätte laskuttaa liikaa? Jos sanottiin, että hei, tässä on niin kuin puolet liikaa tunteja, niin ei ne kauaa siinä miettinyt puhelimen päässä, kun ne sanoi, että no otetaan ne tunnit pois ja he tyytyy siihen, mitä se asiakas on valmis maksamaan. Isännöitsijöidenkin piirissä ilmiö tunnetaan. Minullekin tuli 2 soittoa ja ihmeteltiin laskun suuruutta ja mä sanoin, että kyllä nämä on vähän liian suuria laskuja teille tullut tästä lumenpudotuksesta. Siellä voi olla armeija miehiä tekemässä niitä ja todellisuus siellä on pieni porukka, mutta näissä pitää olla hyvin tarkka kyllä, siellä on työntilaaja. Yritykset laskuttavat lumenpudotuksesta keskimäärin 30–35 euroa tunnilta per työntekijä. Halvempi hinta voi olla yksi signaali epärehellisestä pelistä. Kyllä se isännöitsijäkin tietää, että jos 20 euroa tunti tarjotaan lumenpudottajiin, niin ei siihen rahaan ei makseta kaikkia kuluja, vakuutusmaksuja ja muuta. Hämäräfirmat laskuttavat tekemättömien tuntien lisäksi myös olemattomia lumikuormia. Kevään tullen katoilta voi löytyä lumitöissä aiheutuneita vaurioita. Vastuunkantajaa ei välttämättä löydy. Silloin kun ei toimita rehellisesti, niin nämä kyseiset yhtiöt sulanut ennen kuin lumi on sulanut maasta ja niitä ei sitten enää tavoiteta niiden yhteyshenkilöitä eikä vastuuhenkilöitä. Että silloin jää nämä kyseisen korjauskustannukset ihan taloyhtiöiden itsensä maksettaviksi. Hämäräfirmat aiheuttavat ongelmia taloyhtiöille ja veronmaksajille. Samalla ne syövät rehellisten yrittäjien liiketoimintaa. Mistä se voi hoksata, että tässä ei välttämättä ole puhtaat jauhot pussissa?
No esimerkiksi siitä, kun lasku tulee, että tuleeko laskun mukana tuntilappu ja miesten nimet ja kaikki eriteltynä, ketä on ollut ja missä. Että se on ihan siitä omasta kontrollista kiinni. Myös nämä vakuutusasiat sillä yrityksellä pitää olla kunnossa. Luonnollisesti työn tilaajana taloyhtiö on vastuussa siitä, että nämä työturvallisuustekijät myös hoidetaan. Hyvä olisi tietysti tarkistaa kyseisen urakoitsijan tiedot YTI:stä tai vastaavasta ja pyytää tilaajavastuupaperit ja tehdä ihan kirjallinen sopimus tästä työsuoritteesta. Mutta ne paperitkaan eivät aina kerro ihan koko totuutta. Ei kerro, ikävä kyllä, että kun on uusi yritys, niin sillä ei ole vielä päässyt kertymään näitä eläkevakuutusmaksuja ja veroja ynnä muita. Ne saa puhtaat paperit sillä ja pääsevät tekemään. Helsingin poliisi kertoo saaneensa vinkkejä lumenpudotukseen liittyvästä hämäräbisneksestä. Tällä hetkellä juttuja ei kuitenkaan ole tutkinnassa.